Lämpimästi tervetuloa tähän Kitkaviisaiden järjestämään yleisöluentoon. Kitkaviisaathan on tämän Kitkan Koutajoen vesistön vesistöpuhtauden vaalimisyhdistys, joka myös alueen elinkeinoja ja kulttuuria ja luonnonperintöä pyrkii vaalimaan Kuusamon ja Posion alueella. Eli tässä tämä Kitkan Lapinkivien vanhalla alueella muun muassa ja osa kulttuuriperintöä ja historiallista kulttuuriperintöä on tämä saamelaiskysymys myös Kuusamossa ja Posiolla muun muassa ja tästä pohjoiseen. Meillä on ilo ja kunnia saada tänne paikalle Lapin yliopiston arktisen keskuksen tohtoritutkija Tanja Joona. Ja Tanja on vuosia tutkinut näitä aihepiirejä ja osallistunut Suomessa ja sitten Pohjoismaissa niin pohjoismaiseen saamisutkimuksen yhteistyötutkimusverkostoihin ja eri seminaareissa Suomessa ja maailmalla sitten tutkinut ja esitellyt näistä asioista. Sitten meillä on Tanjan puheenvuoron jälkeen niin kommenttipuheenvuoron ensimmäisenä pitää Kuusamon Oivangin paliskunnan poroisäntä Olavi Aikkila, ja hän on myös metsäsaamelaiset yhdistyksen jäsen, hallituksen jäsen. Tervetuloa myös. Pitemmittä puheitta niin pyydän, että Tanja Joona pitää tämän alustusluennon ja sitten luennon päätteeksi, niin tosiaan kuullaan Olavi kommenttipuheenvuoro ja sitten on tämmöistä vapaata kysymyksiä ja yleisökeskustelua aiheesta. Kiitoksia Mika ja kiitoksia tosi paljon kutsusta saapua tänne puhumaan teille varsin ajankohtaisesta aiheesta. Te olette varmasti mediastakin seuranneet, erityisesti vuosi sitten olisi tuossa viime vuoden keväällä eduskunnan istuntojen viimeisinä viikkoina niin käytiin kovasti keskustelua juuri näistä aihepiireistä. Siellä oli eduskunnan salissa käsiteltävänä alkuperäiskansoja koskevan ILO-sopimuksen numerosta 69 ratifiointi ja myös samaan aikaan saamelaiskäräjälakia oltiin uudistamassa. Ja varmasti niin kuin seurasittekin, niin nämä asiat sitten kytkeytyivät yhteen hieman ehkä odottamattakin ja siinä sitten tuli erinäisiä hankaluuksia matkan varrella ja niin sitten kävi, että tämä saamelaiskäräjälaki eduskunta ei sitä hyväksynytkään, eli äänestyspäätöksellä se hylkääntyy ja sitten myös tämän ILO-sopimuksen ratifioinnin kanssa kävi sillä tavalla, että se ei varsinaisesti rauennut se ratifiointi, vaan se sitten se siirtyy seuraavalle hallituskaudelle. Tämmöiset kansainvälisten sopimusten, ne eivät raukea, vaan ne siirtyy sitten seuraavalle hallituskaudelle ja se on sitten nyt siellä edelleen vireillä tämä ratifiointiasia, mutta toistaiseksi se ei siellä eduskunnassa vielä ole ollut käsiteltävänä, eikä tiedä sitten, mitkä on suunnitelmat sitten tässä lähiaikona sen suhteen. Mutta joka tapauksessa varmaan semmoinen asia, mikä tulee olemaan vireillä vielä pitkään. Mä tosiaan aloitin jo 1999, sain graduuni valmiiksi saamelaisasioista ja sen jälkeen päätin sitten jatkaa opintoja vielä tämän ILO-sopimusasian kanssa. Ja jotenkin olin iloinen siitä, että aihe oli varsin ajankohtainen silloin 90-luvun lopussa. Mä en tiedä, pitäisikö siitä olla niin kuin iloinen vai surullinen, koska sehän on edelleen ajankohtainen. Että tutkimusta ainakin sillä saralla riittää ja paljon asioita vielä pohdittavana. ILO-sopimuksen ratifioinnin yhteydessä on meillä Suomessa käyty
ehkä vähän vähemmän keskustelua toisesta samantyyppisestä kansainvälisestä sopimuksesta. Se on tämmöinen pohjoismainen saamelaissopimusluonnos ja tiedän, että oikeusministeriössä niin se on myös siellä valmisteilla ja siitä neuvotellaan myös. Se on tämmöinen kansainvälinen sopimus yhdessä Ruotsin ja Norjan kanssa ja se on hieman samantyyppinen sopimus kuin tämä ILO-sopimus ja siellä on samanlaisia asioita esillä kuin tässä ILO-sopimuksesta. Ja se, miksi nämä sopimukset on meillä Suomessa varsin hitaasti edenneet, niin syynä on nimenomaan ne maa-oikeusartiklat, joita näihin molempiin sopimuksiin liittyy. Esimerkiksi ILO-sopimuksessa on kaiken kaikkiaan 7 maa-oikeuksia koskeva artiklaa. Siellä mennään hyvinkin pitkälle näissä alkuperäiskansan omistusoikeuskysymyksissä. Siellä on myös alkuperäiskansalle tunnustettava oikeus alueen luonnonvaroihin, niiden käyttöön, hallintaan ja oikeuteen päästä osallisiksi, kun näitä luonnonvaroja hyödynnetään. Toinen semmoinen hidastava tekijä on ollut sitten se, että keitä tulisi pitää näiden sopimusten subjekteina. Ja nämä on oikeastaan nyt 2 asiaa, joista tänään sitten aion teille tässä vähän tarkemmin puhua. Jos sallitte, niin minä istun, koska minä aion myös lukea teillä pieniä katkelmia tässä luennon aikana myös täältä Kitkan ja Maaselän alueelta, eli täältä nykyisen Kuusamon alueelta, Kuusamon posion alueelta, ja miten sitten nämä ILO-sopimus, alkuperäiskansa, historialliset maa-oikeudet ja niin edelleen, niin miten ne tavallaan kytkeytyy ja liittyy toisiinsa ja miten ne liittyy sitten myös tänne Kitka- ja Maaselän vanhoihin Lapin kyliin nykyisen Kuusamon posion alueelle. Näissä sekä tässä ILO-sopimuksen valmistelussa että myös tässä saamelaissopimuksessa niin on lähtökohtana ollut tietenkin se, että nämä koskee tätä saamelaiskäräjän lain saamelaismääritelmän perusteella määriteltyjä henkilöitä, eli niitä henkilöitä, jotka on kieliperusteella merkitty näihin saamelaiskäräjän vaaliluetteloon. Meillä Suomessa ei sen sijaan ole juurikaan pohdittu sitä, miten juuri tämän saamelaiskäräjälain mukaisen määritelmän mukaan määräytyvät henkilöt niin täyttävät ne kriteerit, joihin näissä sopimuksissa sitten viitataan. Tämä on jäänyt meillä vähän auki. Jos lähdetään siitä, että mitä tämä ILO-sopimus, keitä henkilöitä se koskee. Siellä ensimmäisessä artiklassa sanotaan, että se koskee sellaisia henkilöitä, jotka polveutuvat alueen alkuperäisestä väestöstä, johon maa kuuluu, ja jotka ovat säilyttäneet ainakin osittain perinteisiä instituutioitaan. Ja lisäksi edellytetään, että tätä sopimusta täytäntöön pantaessa se ratkaistaan joustavasti ja otetaan huomioon kunkin maan erityisolosuhteita. Nämä sopimukset sisältävät myös muita lähtökohtia ja toteamuksia. Esimerkiksi tämän saamelaissopimuksen mukaan saamelaisia ei ole aikojen kuluessa kohdeltu samanarvoisina kansana, mistä syystä sitten saamelaiset ovat joutuneet epäoikeudenmukaisuuksien kohteeksi. Tässä sopimuksessa puhutaan myös saamelaisten historiallisesta kotimaasta, jossa saamelaisilla on ollut oikeuksia maihin ja vesiin ja niiden luonnonvaroihin. Ja saamelaissopimuksen mukaan näiden alueiden pitkäaikainen käyttö muodostaa myös perustan näiden yksilölliselle tai yhteisölliselle omistusoikeudelle. ILO-sopimuksen mukaan nämä alueet pitäisi määritellä, valtion pitäisi määritellä, missä nämä maa- ja vesioikeudet on, ja tunnustettava sitten näiden ihmisten omistus- ja hallintaoikeus
mitä tämä tarkoittaa Suomessa? Keitä tulisi pitää niinä henkilöinä, jotka polveutuvat alueen alkuperäisestä väestöstä? Ja keitä tulisi tänä päivänä pitää niinä henkilöinä tai tällaisten henkilöiden jälkeläisinä, jotka ovat joutuneet näiden historiallisten epäoikeudenmukaisuuksien kohteeksi ja mitä nämä epäoikeudenmukaisuudet ovat sitten olleet meillä Suomessa? Toisaalta, mikä on se alue, jonka voidaan katsoa muodostavan tämän historiallisen saamelaisten kotimaan, sen alueen, jossa saamelaisilla on näitä erityisiä maaoikeuksia ja oikeuksia luonnonvaroihin. Jotta näihin kysymyksiin voitaisiin vastata, niin on mentävä aika pitkä matka ajassa taakse. Se on välttämätöntä, että me voisimme ymmärtää tätä meidän aika vaikeaa, hyvin kompleksista, tämmöistä moniulotteista ongelmakenttää, minkä parissa me tänä päivänä niin kun joudutaan työskentelemään, niin meidän on pakko mennä ajassa taaksepäin. Meidän on mentävä ainakin tuonne 1600-luvun, 1700-luvun alkupuolelle. Te tiedätte, että 1600- ja 1700-luvuilla niin Ruotsin pohjoisin alue oli jaettuna niin kutsutulla Lapin rajalla. Se oli jaettu kahteen erilliseen alueeseen. Siellä oli yhtäältä Pohjanlahden rannikkopitäjissä asuvien suomalaisten ja ruotsalaisten talonpoikien alueisiin ja toisaalta tämän rajan pohjoispuolella eläneiden saamelaisten asuinalueisiin. Lapin rajan pohjoispuolella sijainnut historiallinen Lapinmaa oli jakaantunut kuuteen hallintoalueeseen, joita olivat Ongelmanlannin Uumajan, Piittimen, Luulajan ja Tornion ja Kemin Lapinmaat. Niistä nykyisen Suomen alueella sijaitsi Keminlappi ja kokonaisuudessaan ja sitten lisäksi osa Tornionlappia tuolla vähän ylempänä. Ja kukin Lapinmaa oli sitten jakaantunut näihin Lapin kylien alueisiin, eli nämä vähän pienemmät sektorit, mitä tässä näkyy tässä kartalla. Ja tässä nykyisen Pohjois-Suomen alueella sijaitsivat kokonaan tai osittain Tornionlapin Lapin kylät, eli Rounala, tuolta pohjoisesta lähetään. Siellä oli Suottavaara ja Peltojärvi, se on nykyisen Enontekiön alueella, sekä Teno ja Utsjoki tuolla pohjoisessa. No, nämä eteläisimmät, eli tämä Keminlapin Lapin kylät olivat sitten täältä etelästä, kun lähdetään, niin täällä oli juuri tämä Maanselkä ja Kitka, Puolajärvi, Keminkylä, Sompio, Sodankylä, Kittilä ja Inari, tuo iso keskellä. Eli nämä metsäsaamelaisten Lapin kylät kattoivat nykyisten Kuusamon, Posion, Sallan, Savukosken, Sodankylän, Pelkosenniemen, Kittilä ja nykyisen Inarin. Alue. Se oli aika iso alue. No, pääsäännön mukaan kuhunkin näihin pieneen Lapin kylään kuuluvilla saamelaisilla oli yksinoikeus kylän alueen käyttöön. Ja käytännössä tätä oikeutta käytettiin metsästyksen, kalastuksen ja poronhoidon harjoittamiseen. Ja kylän alue oli jaettu yksittäisten perheiden hallinnassa olleisiin veromaihin, mutta elinkeinosta riippuen niin kylän aluetta voitiin käyttää myös yhteiseen lupaan. Molemmissa tilanteissa niin käytäntö oli kuitenkin se, että kylään kuuluvilla saamelaisilla oli hallinnollisten päätösten ja oikeuskäytännönkin mukaan pääsääntöisesti tämmöinen muut poissulkeva oikeus näiden kylän kuuluvien alueiden hallintaa ja käyttöä. Minähän en ole mikään juristi, vaan minä olen kansainvälisen oikeuden tutkija ja tavallaan se, miksi nyt sitten näitä pohdin, niin nämähän on kauhean mielenkiintoisia tämän ILO-sopimuksen näkökulmasta, koska siinä tavallaan myös tämä kansallinen ja kansainvälinen oikeus sekoittuu.
jotta me voitaisiin ymmärtää sitä meidän ilosopimuksen, sitä kansainvälisoikeudellista kenttää, niin mun mielestä on hirvittävän tärkeää tietää tämä meidän historiallinen lähtökohta, mistä me lähdetään liikkeelle. Ja näistä saamelaisten maaoikeuksien tästä juridisesta luonnehdinnasta on esitetty tietenkin erilaisia käsityksiä. Ja vallitseva kanta on ollut se, että nämä alueet, joita tässä kartassa tosiaan on, niin että ne ovat olleet kruunun maata ja kuuluvat nykyään Suomen valtiolle. Kuitenkin jo vuonna 1912 Vaasan hovioikeuden presidentin Isaac Fellmanin julkaisemista käräjäpöytäkirjoista käy ilmi, että kihlakunnan oikeudet muun muassa myönsivät lain huutoja näihin lappalaisten hallussa oleviin maa- ja vesialueisiin. Ja Fellmanin mukaan tällaisia päätöksiä löytyy erityisesti 1600-luvulta, mutta ne eivät olleet harvinaisia tämän jälkeenkään. Ja 10 vuotta myöhemmin tämmöinen ruotsalainen oikeushistorioitsija kuin Åke Holmberg toteaa, että vielä vuonna 1739 Kemin Lapissa kihlakunnan oikeus katsoi, että nämä alueet, täällä, nämä eteläisemmät alueet, olivat veroluontoisia, mikä tarkoitti, että ne oli yksityisen omistusoikeuden kohteena olevia alueita. Saako tarkennuksen? Joo. Kenelle nämä lainmuudot oli annettu? No. Lantalaisille vai saamelaisille? Saamelaisille, kyllä. Tuohon aikaan. Joo. No sitten tavallaan kysymys näistä alkuperäisväestön oikeudesta on ollut myös tuomioistuimen ratkaistavana Ruotsissa. Te olette varmasti kuulleet samasta kuin verotunturioikeudenkäyntistä. Käytiin, oliko se nyt 15 vuotta, 70-80-lukujen taitteessa. Ja se muistaakseni 81 vuonna niin Ruotsin korkein oikeus antoi vihdoin päätöksen tässä verotunturioikeudenkäynnissä. Siinä kantajana olleet saamelaiset katsoivat, että heillä olisi ollut valtiota parempi oikeus erääseen Pohjois-Jämtlannissa sijaitsevaan tunturialueeseen, eli se oli tuolla Ruotsin puolen Lapissa. Tässä oikeudenkäynnissä oikeudelle esitettiin myös nykyisen Suomen puolen alueelta olevaa aineistoa. Ja tässä antamassaan päätöksessä tämä Ruotsin korkein oikeus katsoo, että nimenomaan nykyään täällä Suomen alueella sijainneessa Lapinmaissa tuomioistuimet pitivät tätä saamelaisten oikeutta vastaavana oikeutena kuin mitä talonpojilla oli käyttämissä alueisiin, eli näitä veromiehen oikeutena. Ja tässä korkeimman oikeuden päätöksessä se on todella mielenkiintoinen, koska sehän ei liittynyt suoraan tähän Jämtlannin oikeudenkäyntiin, niin se oli nimenomaan mielenkiintoista, miksi Ruotsin korkein oikeus edes nosti tämmöisen kysymyksen esille tästä Kemin-Lapin alueen omistusoikeuskysymyksestä, ja siinä nimenomaan viitataan tähän alueeseen. Ja itse asiassa juuri Kuusamon alue on siinä niin kuin aika vahvana esille. No, kunkin Lapinkylän alueella eläneiden saamelaisten tuli siis suorittaa tämmöistä lappalaisilta kannettua, niin kutsuttua Lapin veroa. Ja nämä Lapinkylän alueella asuneet ihmiset oli sitten, asuneet ja eläneet ihmiset, niin ne, jotka maksoivat sitä veroa, niin ne oli lueteltu Lapin kylittäin 1600- ja 1700-luvuilla laadittuihin tämmöisiin maa- ja veronkantokirjoihin. Jotkut teistä on saattanut nähdäkin näitä Kemi- ja Tornion Lapinmaiden maa- ja veronkantokirjoita. Ne on paksuja otuksia ja siellä on ihan lueteltu suvuittain, ketkä sitten on tätä lappalaisveroa maksaneet Ruotsin kruunulla. Se, mikä näissä maa- ja veronkantokirjoissa on mielenkiintoista, on se, että ne samalla myös muodostaa luettelon alueen alkuperäisväestöstä.
saa luettelo niistä henkilöistä, joille tämä saamelaisten vahva maanomistusoikeus tuona aikana kuuluu. No, tosiaan saamelaisilla katsottiin olleen hyvin vahva omistusoikeus vielä tuossa 1600-luvun 1700-luvun taitteessa. Asiat kuitenkin muuttui. Hallintoviranomaiset siellä Ruotsin puolella ja tuomioistuimet lähtivät vielä 1670-luvun alussa siitä, että näille Lapin kylien alueille ei ollut mahdollista asettua asumaan valtion vastoin näiden lappalaisten tahtoa. Mutta vuonna 1673 annettiin tämmöinen Lapin maiden asutusplakaatti ja se toi muutoksen tähän käytäntöön. No, miksi tämmöinen asutusplakaatti sitten annettiin? Se annettiin sen takia, että se annettiin oikeastaan tämän länsipohjanläänin maaherra Johan Kranin aloitteesta ja sen syynä oli, että tuolla pohjoisessa oli semmoinen kuin Nasatunturi ja siellä oli hopeakaivos. Siellä oli kova työvoimapula siellä kaivoksella. Niin tarvittiin tietenkin lisää työvoimaa sinne kaivokselle. Eli piti ajatella, että tänne alueelle pitää saada lisää porukkaa tekemään töitä siellä kaivoksella. Yhtenä syynä on mainittu myös, että näitä pohjoisia alueita piti myös puolustaa. Ja toisaalta siellä oli sitten myös, että kyllähän täällä varsinkin eteläisemmässä Lapin kylien alueella niin oli ihan kelpo maata myös maanviljelyyn ja karjan hoitoonkin, että sinne piti saada ihmisiä, jotka sitten olisi harjoittanut tämmöisiä talonpoikaiselinkeinoja, jotta kruunulle saatiin lisää tuloja. No, mikä kannusti sitten ihmisiä lähtemään tuolta etelästä? Olihan se aivan valtava matka tuona aikana lähteä tänne jonnekin tosi kauas alueelle, jossa ei oltu aikaisemmin käyty. Ja varmaan aika pelottavaakin lähteä uusille alueille, josta ei tosiaan tiedetty mitään. Näille Lapin rajan pohjoispuolelle muuttaville luvattiin kuitenkin 15 vuoden vapautus kaikista veroista ja maksuista. Eli plakaatissa näille uudisasukkaille annetaan oikeus asettua asumaan Lapin maahan ja ottaa asuttavakseen ne asuinpaikat, jotka heistä sopivimmilta näyttävät ja joihin heidät voi sijoittaa. Ja se on ihan selvää, että ne asukkaat, ihmiset, jotka siellä asuvat, niin joutuvat aika nopeasti, koska se massa, mikä sieltä alkoi tulemaan, niin sitä oli paljon, niin se oli ihan selvää, että ne, jotka siellä asuvat, niin alkoivat pikkuhiljaa jäädä sitten alakynteen. Tässä eteläisimpien Lapin kylien, eli Lapin kylien Maaselän ja Kitkan alueella, niin uudisasukkaita alkoi saapua hyvin nopeasti tämän 1673 plakaatin antamisen jälkeen. Esimerkiksi siellä 1683 niin käytiin jo käräjiä uudisasukkaiden ja alkuperäisväestön kesken. Ja he kertoivat, että uudisasukkaat, nämä lappalaiset täällä alueella, niin kertoivat, että uudisasukkaat olivat vallanneet heiltä suuren Kitkajärven. Ja oikeus tuomitsi Kitkajärven kalastuksen lappalaisille, koska oli ihan selvää, että he olivat siellä aina kalastaneet. Ja sitten nämä uudisasukkaat joutuivat maksamaan uhkasakkoa. Pari vuotta myöhemmin käräjillä lappalaiset valittivat heidän vanhoille takamailleen ja nautinnoilleen asettuneista suomalaisista, jotka kaskeavat aivan lähellä heidän asuinpaikkojaan ja kotasijojaan, minkä seurauksena kaikki eläimet ja riista kaikkoavat, koska näille ei löydy enää laidunta tai ravintoa. Sompiossa vuonna 1687 vähän myöhemmin
pidetyllä Lapin kylien yhteisillä käräjillä Maaselä ja Kitkan epätoivoiset lappalaiset kyyneleet silmissä, kuten käräjäpöytäkirjassa poikkeuksellisesti todetaan, valittavat, että joukko suomalaisia oli luvatta ja väkivaltaisesti asettunut heidän ylimuistoisiin metsiinsä ja maillensa. Nämä olivat kaskeammalla polttaneet heidän parhaat riistametsänsä ja porolaidunmaat niin, että lappalaisten kesyt porot olivat laidunten puutteessa karanneet muille alueille. Mä oon kauhean tunteellinen ihminen ja sitten kun lukee tämmöistä, niin väistämättäkin sitä jotenkin asettaa itsensä, yrittää kuvitella itsensä siihen aikaan, kun se elämä on ollut varmasti aika haastavaa monin tavoin tuolloin täällä. Ja sitten kun se vyöryvä uudisasukkaiden määrä sinne alueelle alkaa tulla, niin sen voi jotenkin tuntea sen ahdingon, mihinkä tämä alueen alkuperäisväestö täällä joutui. Saanko kysy vain. Nyt kun nämä uudisasukkaat saivat verovapauden, niin saivatko myös nämä saamelaiset sitten? Ei, koska hehän olivat siellä alueella ja olivat verovelvollisia tästä omistamastaan alueesta. Joka tapauksessa niin pikkuhiljaa sitten tämä Kemin Lapin, erityisesti tämä Kemin Lapin metsäsaamelaisten asema alkoi heiketä koko tuon 1700-luvun kuluessaan. Kuten tuossa tuli todettuakin, niin ne uudisasukkaat eivät aluksi osallistuneet millään tavalla tämän Lapin kylän yhteisiin maksuihin ja muihin rasituksiin. Ja vuoden 1721 käräjillä Sompion Lapinkylän saamelaiset pyysivät, että oikeus joko määräisi kylän alueelle saapuneet uudisasukkaat osallistumaan näihin kylän yhteisiin rasituksiin, tai sitten määräisi ne kokonaan pois siirrettäväksi tältä kylän alueelta, koska nämä uudistilalliset ovat asettuneet heidän mailleen ja kalavesilleen käyttää niitä sitten lappalaisten vahingoksi. Elikkä se, miksi mä viittaan näihin käräjäpöytäkirjoihin, niin sen takia, että ne antaa aika herkullista tietoa siitä tuon ajan elämästä. Ole hyvä. Kiitos. Sitten niin kuin siellä sitten niin tämmöisiä laihuuto-ongelmia. Kyllä, joo. Yrittikö ne alkuperäiset sitten niin kuin saada laihuuta ja tai miten se niin kuin meni sitten, se tuli kiistää? No siellähän tuli kaiken näköisiä, niin kuin tänäkin päivänä, sitähän voi naapurinkin kesken tulla vaikka minkälaisia sanankopua ja sitten lähdetään käräjille. Niin ihan samalla tavalla on käräjöity jo tuolta, että tuolta ajoista lähtien, että siellä on pyydetty toisen majavia tai majava mailla, niin on niin kuin meistä ehkä tänä päivänä tuntuu, että tämmöistä tavallaan pieniäkin asioita, mutta kaiken näköisistä asioista on sinne käräjille menty ja niitä sitten on niin kuin ratkaistu, mutta tavallaan mitä kauemmas mennään historiassa, niin sen vahvempi oli sitten näiden alkuperäisväestön asema suhteessa sitten niin kuin siihen uudisasukkaan. Eli yleensä ne päätökset koitu aina näiden alkuperäisväestön niin kuin eduksi, mutta mitä lähemmäs tullaan tätä päivää, niin se pikkuhiljaa alkoi niin kuin hiipumaan se oikeusasema siellä. Sitä oikeastaan tarkoitin, että jos aikaisemmin oli jo sitten niin kuin alkuperäisväestö oli myönnetty laivuuteen, niin pyrkikö he niillä niin kuin vahvistamaan? Haettiinko niitä niin lainhuutojen kautta niitä oikeuksia, että jos tuli niin kiistoja niistä alueista, ja suurisplakaatteli tuommoinen, että pystyi niin menemään minne parhaaksi niin, katsoa, niin tuliko se, näkyykö se siellä? En ihan tarkkaan osaa sanoa juuri tähän niin lainhuutoon liittyen, mun ymmärtääkseni juuri oli myös tämmöisiä niin kuin kiistoja näihin niin kuin maan omistukseenkin liittyen näiden uudisasukkaiden välillä. Mutta en ihan tarkkaan osaa tuohon niin kuin sanoa, koska sitten hyvin nopeasti ennen 1700-luvun puolta väliä, niin tämä Kuusamon alueen asemahan on niin kuin aika merkityksellinen. Mä kerron kohta lisää siitä, että miten
sitten alettiinkin katsoa, että se maa, jota niin kuin lappalaiset, joista lappalaisia verotettiin, niin olikin yhtäkkiä kruununmaa. Mutta tämmöinen yksi mielenkiintoinen tapaus vielä 1759 käräjillä lappalaiset kertoivat, että majavia, eli alueen tärkeintä turkisriistaa, saatiin enää hyvin vähän, koska he olivat köyhyytensä vuoksi joutuneet pyytämään sekä suuria että pieniä majavia, jotta he olisivat selvinneet. Eli ne tapaukset on monesti liittyy juuri nimenomaan tähän maankäyttöön ja näihin elinkeinojen harjoittamiseen, ja se leivän saanti niin kuin kapenee koko ajan ja se tilanne tulee niin kuin yhä uhkaavammaksi, mutta se metsäsaamelaisten aseman heikkeminen ei pelkästään niin kuin johtunut näiden uudisasukkaiden tulosta sinne alueelle, vaan tämä Kemi-Lapin metsäsaamelaisten käyttämä lapin kieli, niin kutsuttu metsälappi, säilyy kyllä pitkään, niin kuin vaikka nämä uudisasukkaat tulikin sinne alueelle, mutta erityisesti opetuksesta vastaava kirkko yritti kuitenkin saada sitten tätä alueella puhuttua metsälapin kieltä kitkettyä pois näitä saamelaisilta. Tässä on yksi mielenkiintoinen juttu, että Kuusamon papisto esitti 1700-luvun alussa, että sellaisille lappalaisille, jotka eivät osanneet ääntää oikein suomen kieltä, tulisi antaa ruumiillista kuritusta. Ja vaikka Kuusamossa oli ilmeisesti myös menetelty tällä tavalla, niin näin pitkälle menevä rangaistus ei saanut sitten kuitenkaan siellä tuomiokapitulissa tukea. Että oltiinko tällaista vähän omaa valtaisia sitten sen kitkemisen suhteen, että se ei siellä sitten ihan siellä Ruotsissa tuomiokapitulissa mennyt tämmöinen rangaistus läpi. Vuosina 1748 ja 1751 antamassaan seurakuntakertomuksessa, niin Kemijärven kappalainen katsoi, että lapin kielen käyttö seurakunnallisessa opetuksessa on ehdottoman tarpeetonta. Ja Härnösandin tuomiokapituli katsoi vuonna 1751 tekemässään esityksessä, että kuta enemmän lapin kieli taantuu, sitä enemmän kansa edistyy tiedoissa ja tavoissa. Ja tätä virkamiesten asennetta kuvaa myös lääninrovasti Zimmermanin menettely. Vieraillessaan täällä Sompiossa, eli vähän tuossa ylempänä, niin hän uhkasi lyödä halolla erästä saamelaista, joka oli rohjennut puhua rovastin kuullen tuota lappia, eli sitä pirun kieltä. Eli hyvin niin kuin hurja oli myös se suhtautuminen sitten tähän kieleen ja ehkä sitten sitä kautta kaiken muun, mitä se edusti. Sitä kautta sitten yrittiin niin kuin, silloin ei varmasti käytetty sellaista termiä kuin assimiloida, mutta sitähän se niin kuin oli mitä suurimmassa määrin. Eli näitä alueen alkuperäisväestöä yritettiin sulauttaa ja kaikilla tavoilla niin kuin sivistää ja tuoda niin kuin osaksi tätä muuta valtaväestöä. Ja tuossa mainitsin vielä, että tosiaan tämä uudisasukkaiden saapuminen alueelle, mutta myös sitten se valtion kirkon toimet, niin yhtenä isona tekijänä, mikä myös sitten niin kuin vaikutti näiden Kemi-Lapin metsäsaamelaisten elämään, niin oli sitten se, että tuolta pohjoisesta Norjasta alkoi virrata hyvin paljon poronhoitajia, porosaamelaisia näille alueille, koska siellä oli tämmöinen pororutto ja sitten laidun alueet yksinkertaisesti olivat niin huonossa kunnossa, että sieltä lähdettiin sitten etelään myös etsimään parempia alueita. No, jos sitten tullaan sieltä vähän historiasta tähän päivään ja mietitään sitten näitä epäoikeudenmukaisuuksia ja kenellä on oikeuksia ja niin edespäin, tai ilosopimuksen ratifiointiakin, niin
saamelaiskäräjälaissa määritellään, kuka Suomessa on saamelainen. Ja tämän saamelaiskäräjälain saamelaismääritelmän taustalla on vuonna 1962 tuolla Ylä-Lapissa tehty haastattelututkimus. Se teki nuoret opiskelijat ja tuollaiset parikymppiset ylioppilaat. Muun muassa Pekka Aiti oli yksi näistä haastattelijoista, saamelaiskäräjän entinen puheenjohtaja, tiedätte varmasti. Hän oli suorittamassa näitä haastatteluja. Ja se tosiaan tehtiin tuolla Enontekiön Inarijuntsijoen kunnissa sekä Kittilä- ja Sodankylän pohjoisosissa. Tehtävänä oli haastatella kaikki tuolla alueella eläneet henkilöt, joiden vanhemmilla tai isovanhemmista on tai on ollut saamen kieli ensimmäisenä kielenä. Ja haastattelun mukaan tämmöisiä henkilöitä löytyi 3852 kappaletta. Tästä haastattelututkimuksesta tehtiin sitten tämmöinen tilastotieteen pro gradu tutkimus Erkki Karl Nikkulin toimesta. Hän kertoo tässä gradussaan, että totta kai tämmöiseen haastattelututkimukseen liittyy monenlaisia haasteita. Ensinnäkin, että löydetäänkö tämmöiset kaikki ihmiset ja sitten se, että tämä tehtiin vain tämmöisellä rajatulla alueella, niin on tietenkin ollut haastavaa. Onhan 60-luvulla saamelaisia jo varmasti asunut Helsingissäkin ja varmaan muuallakin maailmassa ja ylipäänsä että alueen rajaus on tietenkin yksi tämmöinen haaste. Tämän haastattelututkimuksen perusteella ja näiden reilun 3000 ihmisen perusteella sitten kuitenkin lähdettiin rakentamaan sitä saamelaiskäräjälakia ja sitä ennen tämmöistä saamelaismietintöä. Tähän haastatteluun perustuen niin sitten saatiin voimaan tämä myöhemmin sitten 90-luvulla lakiin tämä määritelmä saamelaisista. Ja tämä saamelaiskäräjälaki tosiaan sisälti ensimmäisen laintasoisen määritelmän saamelaisista. Siinä on tämä ihan sama kriteeri, että eikä henkilö itse tai ainakin yksi hänen vanhemmistaan tai isovanhemmistaan oppinut saamen kielen ensimmäisenä kielenään ja niin edelleen. Ja sitten siinä on tämä kohta 2, että saamelaisella tarkoitettaisikin myös sellaisen henkilön jälkeläistä, joka olisi merkitty tunturi-, metsä- tai kalastajalappalaisiksi näissä maaveronkanto- tai henkikirjoissa, jotka mainitsin tuossa alussa. Eli juuri ne maa- ja veronkantokirjat, joihin nämä lappalaiset oli merkitty täällä Kemin ja Tornion Lappeissa, ne kirjat, jotka edelleen on olemassa. Tällä kakkoskohdalla ei oikeastaan ole ollut toistaiseksi minkäänlaista merkitystä oikeuskäytännössä, koska käytännössä vain muutama henkilö on merkitty saamelaiskäräjien vaaliluettelon tällä perusteella. Se on vähän semmoinen niin kuin tyhjä kirjain tässä laissa, koska käytännössä sillä ei ole ollut mitään merkitystä. Valitettavasti aika kuluu, en voi mennä sen kummemmin yksityiskohtiin, mutta jos herää vaikka keskustelua myöhemmin, niin puhumme vähän lisää sitten tästä kohdasta. Mutta joka tapauksessa niin oikeuskäytännössä käy selville, että nykyään tämä saamelaiskäräjien noudattama linja on ollut varsin pidättyväinen sen suhteen, että kenellä katsotaan olevan oikeus sitten tulla merkityksi tänne vaaliluetteloon. Eli täyttääkö jonkun näistä kriteereistä? Niin sen päätöksen tekee
saamelaiskäräjät on hylännyt muun muassa hakemuksen, jossa hakija perusteli hakemustaan kirjallisella kahden saamenkielisen todistajan allekirjoittamalla todistuksella. Todistuksen mukaan todistuksen antaja oli useasti keskustellut hakijan isän kanssa saamenkielellä. Saamelaiskäräjät eivät myöskään pitäneet luotettavana hakijoiden äidin, isoäidin virkatodistusta, johon tämän äidinkieleksi oli merkitty saamenkieli. Toinen hakija ei myöskään menestynyt valituksessa, jossa hän toteaa, että hänen isänsä 10 sisaruksesta 4 on merkitty vaaliluettelon, mutta toisia ei ole hyväksytty sinne. Saamelaiskäräjät ovat saattaneet myös hylätä hakemuksen äänin 7-7 puheenjohtajan äänen ratkaistaessa tai hyväksyä hakemuksen äänestystuloksella 8-7. Myöhemmästä käytännöstä voidaan mainita saamelaiskäräjien vaalilautakunnan oikaisuvaatimusta koskeva päätös vuodelta 2007, jossa hakija oli pyytänyt, että hänet merkitään vaaliluetteloon sillä perusteella, että hänen siskonsa ja veljensä oli hyväksytty vaaliluetteloon, mutta tätä hakijaa siis ei merkitty. Vaalilautakunta hylkäsi hänen oikaisuvaatimuksen. Katsoen muun muassa, että henkilön hyväksyminen äänioikeutetuksi olisi alkuperäiskansan vastentahtoista sulauttamista pääväestöön. Vuonna 1999 oli ensimmäistä kertaa mahdollista hakea tänne saamelaiskäräjien vaaliluetteloon tämän 95 voimaan tulleen käräjälain jälkeen, niin 1128 henkilöä haki juuri tällä lappalaisperusteella sinne vaaliluetteloon. Saamelaiskäräjät hylkäs heidät kaikki, ei hyväksynyt. Ja heistä tuommoinen 656 sitten valitti eteenpäin korkeimpaan hallinto-oikeuteen, joka on sitten se viimeinen oikeusaste Suomessa, jonne voi tässä asiassa valittaa. 4 hyväksyttiin sitten korkeimman hallinto-oikeuden päätöksellä. Itse asiassa sitten oli aika lähellä, tai täyttyi tämä kielikriteeri sitten myös, että itse asiassa kukaan ei sitten päässyt tällä lappalaisperusteella. No 2011 se käytäntö hieman sitten muuttui siellä korkeimmassa hallinto-oikeudessa, nimittäin yksi hakija, valittaja, yksi haki tänne vaaliluettelon vuoden 1825 maakirjamerkinnän perusteella. Ja korkein hallinto-oikeus hyväksyi hänet. Eli hän ei osannut kieltä, hänellä ei ollut minkäänlaista näyttöä saamen kielen osaamisesta, vaan hän vetosi nimenomaan siihen kakkospykälään, eli siihen, että hänen joku isovanhemmista on merkitty Kemin Lapin maa- ja veronkantokirjaan vuoden 1825 kohtaan. Ja korkein hallinto-oikeus hyväksyi tämän. He myös katsoivat, että koska tämä henkilö harjoittaa kalastusta Inarijärvellä, hän on vahva yhteys tämmöiseen kalastuselinkeinoon, ei päättää työkseen kuitenkaan harjoittaa kalastusta, mutta on vahva yhteys kalastuksen harjoittamiseen, ja henkilö itse kokee olevansa saamelainen, niin korkein hallinto-oikeus käytti tämmöistä kokonaisarvioita siitä, että heidän mukaansa tämä henkilö tuli merkitä sitten saamelaiskäräjien vaaliluetteloon. No, viime vuonna käytiin taas uudet saamelaiskäräjien vaalit ja varmaan olettekin lehdistä seuranneet, että myös silloin mentiin korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Noin 480 henkilöä haki saamelaiskäräjien vaaliluetteloon, eivät kaikki toki tällä lappalaisperusteella, vaan siellä oli myös tämmöisiä automaattisesti jälkeläisiä, jotka merkitään sinne, heistä kuitenkin 185
5 henkilöä valitti korkeimpaan hallinto-oikeuteen, koska ei ole tulleet merkityksi tänne vaaliluetteloon. Ja sitten korkein hallinto-oikeus hyväksyi 93 henkilöä heistä merkittäväksi sinne vaaliluetteloon. Jos mennään tähän ilosopimukseen ja yritetään nyt jollakin tavalla vetää vähän yhteen tätä problematiikkaa tässä. Ilosopimuksen tätä subjektia, eli tämmöistä oikeuden omistajaa koskevan määritelmän lähtökohtana on se, että kysymys on alkuperäiskansaan kuuluvasta henkilöstä. Ja meillähän ei ole mitään. Maailmassa ei ole mitään yksiselitteistä käsitettä, että mitä alkuperäiskansan henkilöllä tai alkuperäiskansalla ylipäänsä tarkoitetaan, mutta on sellaisia erilaisia käsityksiä ja näkökulmia, mitä tällaiselta henkilöltä tulee odottaa. Ja lähtökohtana pidetään useasti sitä, että tämmöiset henkilöt polveutuu alueen alkuperäisestä väestöstä ja he ovat tosiaan säilyttäneet jonkinlaisen yhteyden näihin perinteisiin maa- ja vesialueiden käyttöön ja jollakin tavalla näihin alkuperäiskansan elinkeinojen harjoittamiseen. Siellä voi olla, sanotaan nyt vaikka inuiteilla on hyvin vahva tosiaan tämä kalastus ja hylkeenpyynti ja tämmöiset elinkeinot. Pohjoismaissa lähdetään siitä, että poronhoito, Ruotsissa myös kalastus ja metsästys hyvin vahvana ovat, niin kuin Suomessakin ovat näitä alkuperäiskansan elinkeinoja. Siellä voi olla myös keräilyyn liittyviä asioita, marjastus, sienestys ja tämmöiset asiat, jotka kuuluvat olennaisena osana näihin perinteisiin maa- ja vesialueiden käyttöön. Ja nämä ovat niitä kriteereitä, jotka sitten erottavat alkuperäiskansan muista vähemmistöistä. No, ilosopimuksen mukaan kysymys on siis niistä henkilöistä, jotka polveutuvat tästä alueen väestöstä, joka maan valloituksen tai asuttamisen tai nykyisten valtiorajojen aikaan asui maassa tai sillä maantieteellisellä alueella, johon tämä maa kuuluu, ja jotka ovat säilyttäneet ainakin osittain näitä perinteisiä instituutioita. Määritelmän lähtökohtana on siis tämmöinen polveutuminen ja nykyaikana jollakin tavalla sen kulttuurin säilyttäminen. Ja Suomessa kysymys tästä valloituksesta ja asuttamisesta liittyy juuri vuoden 1673 asutusplakaatin antamiseen. Koska tämän säädöksen seurauksena suomalaiset uudisasukkaat saivat luvan ylittää tämän Lapin rajan ja asettua asumaan näille alkuperäisväestölle kuuluneille alueille. Ja Suomessa tämä valtiorajojen muodostuminen tapahtui täysinä Strömstadin ja Haminan rauhassa. Kysymys on siis siitä alkuperäisväestöstä, joka asutti näitä Lapinkylien alueita 1600- ja 1700-luvulla ja näiden henkilöiden jälkeläisistä. Ja se, ketä nämä henkilöt tänä päivänä on, niin se selviää näistä maa- ja veronkatokirjoista. Jos otetaan vaikka sinä siitä, oletetaan, että sinun esivanhempi olisi merkitty tämmöiseen maa- ja veronkatokirjoihin, niin se ei tarvitse mitään muuta kuin sukuselvityksen sinusta ylöspäin niin kauan, että tullaan näihin maa- ja veronkatokirjoihin. Niin sieltä selviää. Tai ei selviä. Jos ei ole siellä, niin todennäköisesti ei ole sen alueen alkuperäisväestöä. Nämä olisi tulleet muuttolappalaiset. Mm. Joo. Miten ne tulkitaan? No, se onkin ollut haastava, tai oikeastaan se on sellainen asia, mitä ei ole Suomessa niin kuin pohdittu niin kuin ollenkaan, koska tämä saamelaiskäräjien vaaliluettelossahan on juuri tällaisia henkilöitä, koska se haastattelututkimus tehtiin silloin 60-luvulla, niin
toki silloin on ollut juuri näitä muuttolappalaisia sillä alueella, jotka ovat varmasti sanoneet, että osaan saamen kieltä tai yksi isovanhemmista on osannut saamen kieltä. Totta kai he ovat myös saamelaisia, mutta he eivät ole sen alueen alkuperäisväestö. He ovat tulleet jostakin, mistä ovat tulleet, siis Norjan puolelta moni suku. Ja esimerkiksi siellä Sodankylän pohjoisosissa, missä tätä haastattelututkimusta on tehnyt, niin moni niistä suvuista ei ole sen alueen alkuperäisväestöä. Itse asiassa he ovat vasta kolmas väestöryhmä sillä alueella, koska ennen heitä tulivat uudisasukkaat. Ja vasta nämä porolappalaiset, porosaamelaiset, on sen alueen kolmas väestöryhmä. Ole hyvä. Näistä verokirjastahan on sitten myös perusteltu sitä, että niin kun ne olisi sisältäneet pelkästään niin kun lappalaiselinkeinojen harjoittajia, joissa olisi mahdollisesti ollut sitten sekä saamelaisia että suomalaisia, vain sen perusteella, että he ovat niin kun olleet lappalaiselinkeinojen piirissä. Joo. Tämä asia tulee myös useasti esille, että siellä olisi, että sillä lappalaismerkinnällä näissä maa- ja verokirjoissa ei niin kuin määriteltäisi tämän henkilön etnisiteettiä, mutta se ei kyllä pidä paikkansa, koska siellä on ihan tämän uudisasutusplakaatin antamisen jälkeen, kun totta kai myös sitten, sanotaan nyt vaikka, jos puhutaan tuttavallisesti kuusamolaisista, niin totta kai kuusamolaisetkin alkuperäisväestöön kuuluneet ihmiset halusivat perustaa näitä uudistiloja. Totta kai he perusti niitä sen takia, että he halusivat turvata niitä nautinta-alueita ja oikeuksia niihin vesiin ja maihin, joita he olivat jo käyttäneet, niin se oli ihan tämmöinen väistämätön kehityskulku, että myös he alkoivat perustaa näitä uudistiloja. Ja juuri siinä sitten 1700 tai näissä veronkantokirjoissa, niin siellä on ihan niissä alkuveronkantokirjoissa on tämmöisiä siis tämän uudisasutuspakatin antamisen jälkeen on joitakin sukuja, jotka pystytään kyllä identifioimaan, on joitakin sukuja, jotka on merkitty, siis suomalaisia sukuja, jotka on merkitty lappalaiseksi, merkinnällä Lappa. Mutta jo seuraavan vuoden veronkantokirjoissa tämä asia on korjattu. Eli nämä suvut pystytään identifioimaan ja se merkintä Lappa tarkoittaa nimenomaan sen veron maksajaa, mutta myös tämän henkilön etnisiteettiä. Ole hyvä. Niin, kiitos. Niissä on niissä 1739 niissä näitä Lapin veron maksavia henkilöitä, kun on merkitty, niin niissä on merkitty se, että se on uudistila. Joo. Ja suomaan. Ja sitten niin kuin esimerkiksi Kitta-Lapin kylän asukkaat on merkitty lappalaisiksi. Mm. Samaten kuin maassa. Kyllä, juuri näin. Ja tai ehkä juuri pitää niinku miettiä sitä, että mennä vähän niinku omassa ajatusmaailmassa myös siihen tilanteeseen, kun näin on merkitty ja miksi on merkitty näin, niin eihän ne mitään tuulesta temmattuja ole ollut silloin todellakaan nämä merkinnät, että varmasti on kyllä ihan ja oikein merkitty ja yritetty pyrkiä siihen, että henkilö maksaa juuri sitä Lapin veroa. No joka tapauksessa niin ihan nopeasti tuosta vielä. Se, mikä sitten on ero tavallaan tällä alkuperäiskansa-asialla ja sitten tällä saamelaiskäräjien vaaliluettelolla, niin tällä saamelaiskäräjien vaaliluettelon merkitsemisen lähtökohtana ei ole tietenkään ne ilosopimuksen kriteeri, vaan nehän on tosiaan se vuoden 62 haastattelututkimus. Ja silloin 60-luvulla asetetun kielikriteerin asettamista alkuperäiskansamääritelmän lähtökohdaksi voidaan pitää ongelmallisena ensinnäkin siitä syystä, että metsäsaamelaiset menettivät tämän kielensä kirkon ja valtion toimesta. Niin nyt sitten tavallaan, kun se kirkko ja valtio kitki pois tämän kielen, niin nyt meillä on sitten saamelaiskäräjälaki, kun se
sama valtio asettaa tavallaan niin kuin lainsäätäjä asettaa niin kuin kriteeriksi sen kielen. Että sehän on vähän tämmöinen kontroversaali asia, että eka kitketään kieli pois ja sitten laitetaan kriteeriksi, että nyt pitääkin osata kieltä. Siis sama lainsäätäjä. Se on kyllä mun mielestä niin kuin alkuperäiskansatutkimuksen ja ihmisoikeustutkimuksen näkökulmasta niin kuin todella, todella haastava. Ja jos ajatellaan niin kuin tämän kielen merkitystä ylipäänsä niin kuin ainoana kriteerinä, että kuulutko alkuperäiskansaan vai ei, niin miettikää mitä kieltä Kanadassa tai Yhdysvalloissa intiaanit puhuu. Tai mitä kieltä Etelä-Amerikan intiaanit puhuu. Kyllä ne puhuu espanjaa ja portugalia ja englantia. Tai mitä puhuu aboriginaalit Australiassa. Varmaan heillä on niitä omiakin kieliä säilynyt, mikä on tosi tärkeää. Mutta en usko, että, tai en tiedäkin, että se ei ole kieli niin kuin kriteeri tälle alkuperäiskansan statukselle missään maailman maassa. No, on myös otettava huomioon, että tämä vuoden 1962 käyttöön otettu kielimääritelmä ei myöskään oltu alun pitäenkään tarkoitettu, että sillä jotenkin määriteltäisiin Suomen alkuperäiskansa. Ei se ollut niin kuin tämän haastattelututkimuksen tavoitteena. Eihän silloin varmaan 60-luvulla edes puhuttu mistään alkuperäisestä. En tiedä, kun en ole itse elänyt 60-luvulla ja näitä vaiheita niin tarkasti silloin seurannut tietenkään. Tämä alkuperäiskansan käsite, niin se on ehkä sellainen asia, mikä on tullut sitten aika paljonkin myöhemmin. Tästä alkuperäiskansan näkökulmasta niin tämä ajankohta on tosiaan haastava, koska voidaan kysyä, että miksi juuri 1962 olisi jollakin tavalla ratkaiseva sitten tämän alkuperäiskansan asian suhteen. Jos nämä haastattelut olisi tehty vaikka 10 vuotta aikaisemmin, niin varmaan se ihmisjoukko olisi ollut vähän erilainen, ketkä silloin olisi ilmoittanut, että saamen kieli on heidän kieli tai isovanhemman kieli. Tai jos se olisi vaikka tehty 10 vuotta myöhemmin, niin silloinkin se joukko olisi ollut erilainen. Miksi juuri 1962 olisi ratkaiseva sen suhteen, keitä Suomessa pidetään alkuperäiskansaan kuuluvan? Ja tosiaan, niin kuin tässä jo tuli esillekin, niin tämän perusteella, niin tämän haastattelututkimuksen perusteella, niin tosiaan siellä Inarissa ja tuolla Pohjois-Sodankylässä, niin siellä merkittiin sinne vaaliluetteloon tosi paljon sellaisia porosaamelaisia, jotka olivat muuttaneet sinne alueelle. Ja tosiaan he ovat totta kai saamelaisia, mutta he eivät ole sen alueen alkuperäisväestöä. He ovat vasta kolmas väestöryhmä sillä alueella. Joo. No. Sitten tosiaan, kun näillä kansainvälisillä sopimuksilla halutaan alkuperäiskansan elinolosuhteita ja mahdollisuuksia parempaan elämään ja kaikkia elinkeinoja ja elinolosuhteita korjata, niin siinähän herää kysymys meillä Suomessa, että kenelle näitä epäoikeudenmukaisuuden kokemuksia sitten tulisi korjata. Jos tuntee tämän alueen historian ja edes tämänkin verran, mitä tässä tänään on käyty läpi, niin kyllähän nämä Kemi-Lapin metsäsaamelaiset on menettänyt aika paljon. On menettänyt vielä, todella paljon. Tarkennatko, mitä kuntia tämä nykyään tarkoittaa, tämä Kemi-Lappi? Mä sanoin tuossa alussa, niin sen lähtien täältä etelästä, niin Kuusamo, Posio, Salla, Savukoski, Sodankylä, Pelkoseniemi, Kittilä ja Inari. Sieltä lähti ensiksi uudisasukkaiden myötä niin ne alueiden vesien käytön mahdollisuudet ja elinkeinojen harjoittaminen niin kuin vaikeutui ja sitten meni myös se kieli. Mutta tavallaan se, mikä tässä on niin kuin tärkeää ehkä
ymmärtää, on se, että kulttuuri ole mihinkään täältä kadonnut. Eihän ne ihmiset ole täältä minnekään kadonnut. Täällä on edelleen näitä ihmisiä. Ja jotenkin mun mielestä olisi tosi tärkeää, että näitä kulttuurin tunnusmerkkejä, mitä ne sitten onkaan, ja elinkeinoja, niin niitä pidettäisiin yllä myös täällä Kemi-Lapin alueella. Vaikka me tänä päivänä hyvin vahvasti niin kuin jotenkin asemoidaan ne saamelaisoikeudet vaan sinne saamelaisten kotiseutualueelle kuuluviksi. Nyt kun ollaan puuhaamassa Metsähallituksen yhtiöittämistä, niin ILO-sopimuksen ratifiointi, niin sehän tulee sitten entistä vaikeammaksi. Koska tulee semmoinen, niin kuin, miten sitä sanotaan, vaatimus tälle yhtiölle, että täytyy olla tuottava, täytyy tehdä voittoa, ja silloin niin kuin käsitellään semmoista maata, joka oikeastaan ei ole valtio. Viimeinen tieto tuosta asiasta on viime perjantailta, eli eiliseltä päivältä, Metsähallitus on luopumassa siitä ajatuksesta, että se yhtiöittäisi alueeksi. Tänään vielä sitten tehtiin semmoista. Joo, kun se totta se vielä, se on toinen viimeinen. Toivottavasti. Metsähallitusten alueiden yhtiöittäminen. Ei, sillä alueita ei yhtiöitä, se toinen. No valitettavasti kauheasti ainoastaan median kautta seurannut tätä Metsähallituslain uudistamista. Ja 9 vuotta kestänyt prosessi sekin, että mitäs ILO-sopimus on 89 vuonna saatu aikaiseksi ja 30 vuotta jo vierähtänyt, niin olisi siinä vielä vähän aikaa mennä. Vaikea päästä täällä on korjata, missä on ne maat on yksityismaita. Se on totta. ILO-sopimuskaan ei koske, tai voisin kuvitella, että aika vaikea, mikään ennustaja ei ole, mutta voisin kuvitella, että ja meillä onkin lähtökohtana aina ollut, että ILO-sopimus koskisi vain valtion omistuksessa olevia maa-alueita. Voisitko kertoa vielä lisää tästä, että kun sä sanoit, että ne ihmiset ei ole tältä alueelta kuitenkaan niin kuin minnekään kadonneet, että koska kuitenkin kansainväliset sopimukset on hyvin tarkkoja siitä ryhmän itse identifikaatiosta, että mitä mieltä sä oot siitä? Ryhmäidentifikaatiohan nousi jonkinasteisesti esille tässä saamelaiskäräjälain uudistamisen yhteydessä siellähän painotettiin tosiaan ja haluttiinkin siihen lakiin tämmöinen niin kuin ryhmän hyväksyntä, että sillä siis Suomessa saamelaiskäräjillä olisi niin kuin vielä vahvempi niin kuin, asema tai oikeus sitten määritellä se henkilö, joka siihen vaaliluetteloon hyväksytään, mutta sen verran oikeastaan voisi sanoa, että meillä ei ole mitään kansainvälistä sopimusta, joka velvoittaisi Suomea tällaiseen. Että ainoa, missä tämmöinen ryhmään niin kuin, hyväksyntä voidaan niin kuin ajatella, että se on mainittu, niin on tämä YK:n alkuperäiskansan julistus, joka ei ole niin kuin lainvoimainen niin kuin Suomessa. Että se on niin kuin julistuksen omainen asiakirja, jolla ei ole niin juridisesti velvoittavuutta. No, tämähän on sillä tavalla Kuusamonkin kannalta mielenkiintoinen asia, että Kuusamossahan järjestelmä on suuri osa näitä, merkittävä suuri osa näistä vanhoista Kuusamon suvuista on tätä saamelaistaustaisia. Hyvin monessa suvussahan on tämä, että he myös tiedostaa tämä. Ja just tuolla Porokisossa juttelin niin pitkän suvun edustajan kanssa, joka kysyi vielä varmasti, kun oli mielikuva nuoruudesta, että 80-luvulla oli paikallisilla sekoilissa, missä heidän suvun edustajat, että tämä sama juuri mies, että he on saamelaisia. Ja siis ennen tätä nykyään vallitsevaa keskustelua, niin varmasti vielä hän, että joo, kyllä hän ei ole tämä lehti, juttu löytyy Koulissa omista.
poromies, niin, niin täällä Kuusamossahan on tämä itseidentifiointi tai tämmöinen ryhmähyväksyntä. Täällähän kuusamolaiset perinteisesti ovat sanoneet, että kuulutko vanhoihin Kuusamon sukuihin, että oletko aito Kuusamo vai? Ja sitten jos et ole näitä vanhoja sukuja, olet juuri sieltä Torangin takaa tulleet, jotka mielenkiintoisesti on se vanha yksi raja. Torangin on yksi vanha niitä rajoja, sanoo, kun tämä kuuluu vielä Venäjään. Tämä oli kaksosverotuksen aluetta, Sannaa-savuetta, saamelaista kotiasoita aluetta. Tämäkin kylä, niin, jota molemmat Venäjän valta ja Ruotsin valta verotti, niin se raja meni tuossa Torangissa, että tuleeko se jopa sieltä se Torangin takaa tuleminen. Että jos et kuulu vielä tänäkin päivänä Kuusamossa, jolla vanhat suvut määrittelee, että oletko aito kuusamolainen, että kuulut, että vai oletko Torangin takaa tullut. Eli tämä ryhmä itseidentifikaatio on tietyllä tavalla käytössä näin Kuusamossa. Taitaa olla viimeinen dia nyt menossa ja tosiaan halusin sanoa vielä näistä maa-oikeuksista sen verran, että tosiaan näihin maakirjoihin merkityt lappalaiset, joiden oikeutta käyttämisen alueisiin vielä 1741 pidettiin omistusoikeuteen rinnastettava oikeutena täällä Kemiä-Tornion Lapeissa, niin 3 vuotta myöhemmin nämä alueet katsottiin kruunun maaksi ja lappalaisille kuuluneet maa-oikeudet alkoivat sitten vähitellen menettää oikeuskäytännössä nopeasti merkitystään. Ja tästähän voisi pitää, tämä on sellainen aihe kanssa, mistä voisi pitää toisen niin kuin luennon, koska se, mitä tuolloin tapahtui, niin se liittyy hyvin vahvasti Kuusamoon ja tämmöiseen Haukiniemen tilaan. Kuusamojärven tästä paikasta 8 kilometriä eteenä on tämä Haukiniemen Joo. Tämä vasta 2000-luvun puolessa välissä itse asiassa löytyi tämä päätös tuolta Ruotsista. Ja tuota niin, niin ottamatta sen kummemmin kantaa, että millä tavalla tätä omistusoikeutta pitäisi tänä päivänä, millä tavalla se pitäisi niin kuin tänä päivänä ymmärtää tämä omistusoikeus, mikä lappalaisilla tälläkin alueella on ollut tuona aikana, niin voidaan kuitenkin ajatella, että se on ollut tämmöinen hyvin vahvasti suojattu käyttöoikeus näihin alueisiin, eikä meillä ole tänä päivänäkään esitetty mitään oikeudellisesti perusteltua selvitystä, miksi tai miten tämä oikeus on menetetty. Ja jos sitten puhutaan näistä maa-oikeuksien palauttamisesta, niin kuin se ilosopimuskin vaatii, tai maa-oikeuksien tunnustamisesta niin kuin alkuperäisväestölle, niin kyllähän meidän pitäisi sitten lähtökohtaisesti lähteä siitä, että palautettaisiin sitten niille oikeille ihmisille tai niiden henkilöiden jälkeläisille, joilla ne omistusoikeus on silloin aikanaankin ollut. Niin ainakin tänä päivänä kysymys tulisi olla siis niistä henkilöistä, jotka polveutuvat näistä 1740-luvulla näihin lappalaismaakirjaan merkityistä henkilöistä. Ennen siis sitä 1743 Haukiniemen tapausta, jolloin sitten katsottiinkin, että tämä kamarikollegio, joka oli vain tämmöinen, niin se ei ollut lainsäädäntöelin, vaan tämmöinen niin hallinnollinen elin silloin Ruotsissa, niin katsoikin, että nämä olivat kruunumaita ja sitten vähitellen se alkoi tulla sinne sitten paikalliseen oikeuskäytäntöön. Ja sitten nämä lainhuutojen ja kiinnitysten ja muiden merkitys pikkuhiljaa alkoi menettää merkitystä näillä alueilla ja se kruunun ote näistä lappalaistenkin omistamista alueista sitten vahvistuu. Elikkä tässäkin voisi ajatella, että on ollut hyvin vahva oikeus satoja vuosia, joka sitten pikkuhiljaa valui sinne kruunulle. Nyt tämä olikin viimeinen. Niin haluaisin vain tähän lopuksi todeta sen, että nämä ei ole mitenkään niinku uusia asioita, mitä minä tässä nyt esitän, eikä nämä ole mitään astraalifysiikkaa tai mitään muutenkaan niinku semmoista aivan jotakin niinku huipputiedettä, vaan nämä on
sellaisia asioita, mitä meillä on niin kuin kyllä puhuttu. Meillä on todella pitkään näistä jauhettu. Näistä on tehty oikeusministeriöstä vaikka kuinka monta selvitystä ja tutkimusta ja vaikka mitä kaikkea hienoja juttuja. Mutta jostain syystä niin nämä ei ole niin kuin suodattunut sinne poliittiseen päätöksentekoon eikä sitten myöskään lainvalmistelun tasolle. Nämä on sellaisia asioita, että ne eivät vaan niin kuin ole sitten jostain syystä. Niin kuin, että se on se sama jatkuva keskustelu, mikä tässä velloo ja nämä ristiriidat ja ongelmat. Ja, niin sen sijaan, että niin kuin otettaisiin niitä olemassa oleviakin tutkimuksia käsillä. Esimerkiksi vuonna 1999 Pekka Vihervuori, jos muistatte, niin hän teki myös oikeusministeriölle tämmöisen selvityksen, niin hän totesi, että ILO-sopimuksesta erillinen, vaikkakin osin siihen liittyvä kysymys on myös saamelaisten tai vanhojen Lapin kylien maahan ja veteen kohdistuvien oikeuksien vahvistaminen tuomioistuimessa varallisuusoikeudellisella eli yksityisoikeudellisella perusteella. Näkökulmien erillisyyttä ja erilaisuutta korostaa, että tällöin mahdollisesti kysymykseen tuleva henkilöpiiri ei välttämättä määräytyisi juuri ILO-sopimuksen tai muiden kansainvälisten vähemmistön suojasopimusten vaatimuksen täyttämällä tavalla. Kaksi erilaista niin kuin oikeusinstrumenttia, kansainvälinen oikeus, mutta sitten toisaalta meidän kansallisen lainsäädännön mukaan määräytyvät esineoikeudet, oikeudet maihin ja vesiin, niin ne on sekoittunut semmoiseksi ihmeelliseksi sekamelskaksi, josta on hyvin haastavaa ottaa selvää. Kiitos.